Moikka! Me on Uusitalon Tania ja täällä seurassani Heon studiolla on Kari Aulo. Tervetuloa, Kari. Kiitoksia. Kari ja Aulo on siis Hurrikaanesin manageri 70-luvulta. Toimit tosiaan Hurrikaanesin managerina aikana, jolloin rock-musiikki löi Suomessa todellakin läpi. Rock-yhtye Hurrikaanes perustettiin vuonna 1971. Hurrikaanes keikkaili vuoteen 1984 asti ja palasi keikkalavoille vielä vuonna 1988. Miten päädyit Hurrikaanesin manageriksi 70-luvulla ja hoiditko myös keikkamyyntiä silloin? Kiitoksia kutsusta. Joo, se tapahtui sillä tavalla, että vuonna 1974 perustin silloisen kaverin kanssa, Pekka Itkosen kanssa, sellaisen yrityksen kuin Viihdemarkkinointi. Ja me oltiin sellaisia kaksikymppisiä kundeja silloin ja alettiin myymään sitten sen ajan rockibändejä laidasta laitaa. Siellä oli Kalevala, Frank Robson, tulee mieleen ensimmäisenä, Padding, Hurrikaanes ja jokunen keikka taisi mennä Hectorillekin. Ja meillä oli myös töissä siellä sellainen legendaarinen kaveri kuin Lido Salonen, joka tunsi hyvin Remu Aaltosen ja sitä kautta tutustuin Remuun. Ja siitä se alkoi, että elokuussa 1974 niin käytännössä aloin myymään Hurrikaanesin keikkoja. Missä vaiheessa yhtye tosiaan huomasi sitten tarvitsevansa manageria? Oliko se just silloin 74 vai jo aikaisemmin? Se kävi tuossa Roadrunnerin jälkeen, kun se keikkojen määrä ja koko se kuvio paisu siitä, niin Remu ehdotti mulle sitten jossain vaiheessa, että jos mä jättäisin sen yrityksen ja lähtisin sitten ainoastaan hoitamaan niin kuin Hurrikaanesin asioita. Ja sitten päästiin diiliin siitä ja perustettiin keväällä 75 Hurrikaanes Company. Tämä tapahtui Natsalla, silloisella N-klubilla, jossa sitten Ile Kallio oli juuri tullut mukaan, Ile ja Kisse ja Remu. Tehtiin siellä yhtiösopimus ja mut palkattiin silloin yhtiön toimitusjohtajaksi ja manageriksi. Miten keikoista ylipäätään sovittiin venueiden kanssa 70-luvulla? Se oli niin, että otettiin yhteyksiä eri järjestäjiin, konserttijärjestäjiin, tanssijärjestäjiin ja myytiin sillä tavalla, mutta tässähän kävi aika pian sillä tavalla, että piti vaan järjestellä niitä tilauksia, että miten saadaan sovitettua matkat ja paikat keskenään. Millaisia tehtäviä sinulla oli Hurrikaanesin managerina? Sopii kaikista mahdollista diileistä, mitä bändi teki, keikat ynnä muut, mainokset ja tällaiset, niin koko paketti. Sitten me perustettiin myöhemmin tämä fanklubin kautta tämä postimyynti. Ensimmäisenä bändinä aloitettiin niin kuin tuotemyynti ja se kuului sitten yhtenä osana. Tämä tapahtui sitten vähän myöhemmin vuonna 1976. Remu oli silloin lomalla ja sillä oli päivisin aikaa sitten. Oltiin Love Recordsin toimistolla ja siellä kehiteltiin näitä bisneksiä ja myytiin teepaitoja, sormuksia, tarroja, kaikkea muuta sellaista bändirekvisiittaa. Miten managerointi on muuttunut vuosien varrella aina tähän päivään asti? Mä sanoisin, että jos puhutaan Hurrikaanesista, niin ei se hirveästi ole muuttunut. Kyllä ne samat alaisuudet on siellä edelleen, että asioiden järjestelyä, ehkä nyt se on monimuotoisempaa jossain mielessä. Mutta kyllä silloinkin piti sovitella asioita, aikatauluja ja niin edelleen, että en mä näe siinä suurta periaatteellista muutosta. Love Records julkaisi Hurrikaanesin toisen albumin nimeltä Roadrunner loppuvuodesta 1974. Albumia pidetään kenties merkittävimpänä suomalaisena rock-albumina. Albumi teki rock'n'roll musiikin tunnetuksi koko Suomessa ja Roadrunner pysyi listoilla peräti 64 viikkoa. Miten Roadrunner ja Hurrikaanes on mielestäsi muuttaneet suomalaisten käsityksiä rock'n'rollista? Kyllä se toi silloin kaikille sen lähelle. Et se oli niin laajaa se suosio ja sitten se levyjen soiminen radiossa ja levyjä myytiin ihan valtavat määrät. Tämä Roadrunnerin tulee muista sellaisesta, kun bändi oli käynyt sen tekemässä sen äänityksen Tukholmassa ja tulivat takaisin Suomeen sitten ja Remulla oli sitten C-kasetilla tämä materiaali ja sitten kuunneltiin Porvoon kadulla Remun kellarikämpässä sitä ja todettiin, että tästä on pakko tulla hyvä menestys
Ja niinhän siitä tuli. Timanttia juhlittiin jo heti vuodenvaihteen jälkeen kohta. Ja isot bileet pidettiin Adlonissa ja Kasakassa, Kruunikassa. Syötiin karhulihaa, juotiin katinkkadrinkkejä ja kaikilla oli hauskaa. Hurrikaanesia pidetään myös uranuurtajana nykypäivän muusikoiden kohteluun esimerkiksi keikkapaikoilla. Keikkapalkkiot ovat entuudestaan nousseet sekä muusikoiden viihtyvyyttä on parannettu huomattavasti keikkavenueilla. Miten Hurrikaanes on onnistunut mielestäsi parantamaan suomalaisten muusikoiden asemaa alalla? No siinä voisi sanoa näin, että noihin aikoihin nostettiin kunnolla bändin liksoja ja siinähän samalla nousi sitten kaikkeen, että no, karkea esimerkki voisi olla se, että joku järjestäjä tarjosi vähän alakanttiin olevaa summaa, niin sitten pyydettiin heti tuplana se. Ja sanottiin, että ota tai jätä. Ja kyllä ne yleensä sitten oppi ottamaan ja ostamaan bändin. Ja samallahan sitten ne oppi sen, että näistä pitää nyt maksaa näistä bändeistä, jotka vetää yleisöä paikalle. Eli se tasoittuu aika hyvin se tilanne. Miten olet itse kartoittanut tietotaitojasi managerina? Kyllä mä ihan käytännössä olen oppinut sen. Oikeastaan Hurrikaanes oli se korkeakoulu. Et sitä ennen ehdittiin hiukan myymään näitä bändejä yleisesti. Ja kyllä se Remon kanssa tekeminen, niin se on aikamoinen korkeakoulu. Et kyllä siinä opittiin sitten, mitä näitä hommia hoidetaan. Millainen historia sulla itsellä on aikaisemmin? Onko kokemusta ennen Hurrikaanesia musiikkialalta? Joo, mä oon soittanut siis vuodesta 1964 itse erilaisissa bändeissä. Sitten mä oon ollut kaupallisella alalla heti nuoresta kaverista lähtien. Mä olin kiinteistövälitysalalla tultuani näihin bändimyyntihommiin. Että oli niin kuin myyntikoulutusta, tai myyntikokemusta oli ja koulutusta oli. Että se myyminen ei sinänsä ollut silloin uusi asia. Tuotetuntemus piti opetella. Et silloin kun myytiin keikkoja, niin myytiin tällaisia paketteja ulkopuolisille. Siellä oli sellaisia ostajia, legendaarisia promoottoritahoja kuin Tappi Suojanen, jonka moni muistaa, Jukka Front, jonka moni muistaa. Näiden kanssa tehtiin sitten erilaisia kiertueita. Yhdestä kiertueesta tulee mieleen, että ei kumpikaan näistä herroista niin, liittyy jälleen tähän rahaan. Niin oltiin Lapin kiertueella, viiden keikan Lapin kiertueella. Ja kaveri sanoi sitten, kun meni hakemaan rahoja, että nyt ei ihan kaikkea pysty just nyt maksamaan. Minulle tulee sitten auton luovutustodistuksia mukana ja kaverilla oli uuden karheen auto. Ja mä sanoin, että laitatko nimen paperiin, niin eiköhän me tällä sitten selvitä. Tämä on hyvä vakuus. Ja se kävi niin ja yksi roudarista ajoi sitten Helsinkiin auto, joka sitten jouduttiin myymään, että saatiin bändille kuuluvat rahat. Että nämä oli näitä kanssa näitä sen ajan ilmiöitä. Oletko itse saanut mentorointia tai toiminut mentorina jollekulle musiikkialalla? En mä varsinaisesti ole niinku ollut kenellekään mentorina. Et bändejä on ollut erilaisia, joiden kanssa on ollut tekemisissä, mutta en mä sillä tavalla niinku lähtenyt mentoroimaan, jos tarkoitat esimerkiksi niinku opettamaan, kouluttamaan. Niin sitä en ole varsinaisesti tehnyt. Mikä on ollut urasi kohokohta Hurrikaanesin managerina? Kyllä se oli varmaan se, voisi sanoa yhtenä kokonaisuutena, se oli se, että oli mukana kolmen merkittävän levyn, Roadrunner, Crazy Days ja Hot Wheels, aikana siinä bändissä, jolloin se oli se kaikkein kuumin vaihe. Ja levyt myi kaikki nämä kolme, Timanttia. Ne oli ykkösijoituksella pitkään. Se oli se. Ja sitten se koko hypetys, mikä siihen liittyi, niin se on yksi kokonaisuus. Ja se oli se kohokohta. Se koko yhteistyö siellä vuodesta 1974-1976 vuoden loppuun. Millaista oli työskennellä Remu Aaltosen, Kisse Häkkisen ja Albert Järvisen kanssa? Se oli mielenkiintoista. Kissen kanssa oli helppoa. Kisse oli aina yleensä Remun kanssa samaa mieltä. Remulla oli sitten tietysti tiukat omat mielipiteet.
Ja joskus mä opin sitten sen, että osasin olla joskus vähän vastaankin sitten niistä. Niin. Mutta kyllä me sitten niin kauan pärjättiin asioissa, kun yhteistyötä jatkuu. Eli kaiken kaikkiaan ei voi sanoa, että olisi mitenkään vaikeaa ollut. Tämä mikä sai lopettamaan yhtyeen managerina? Mä luulen, että siinä oli niin kuin tullut tunnit täyteen molemmilla osapuolilla sitten. Että se tuntui hyvältä ratkaisulta silloin, että nyt täytyy alkaa tekemään jotain muuta. Ymmärsin, että järjestitte itse aikoinaan myös noita Hurrikanesin keikkatapahtumia. Pitääkö tämä paikkansa? Se pitää paikkansa, joo. Niin sanotut isot keikat hoidettiin. Itse vuokrattiin kaupungista suurin sali, konserttisali yleensä. Ja vietiin paikallisen Sokoksen tai Stokkan levymyyntipisteeseen, liput myyntiin. Ja siellähän ne myyntiin aika nopeasti loppuun. Ja näin me saatiin se koko potti sitten hoidettua bändille. Millaisia yhteistyökuvioita Hurrikanesilla on ollut? No, taloudellisia yhteistyökuvioita oli sellaisia, että monet kysyivät yhteistyökuvioihin bändiä mukaan, koska monet halusivat näkyvyyttä bändin myötä. Ja sittenhän syntyi tämä elokuva Kuumat kundit, Sellin mainos, johon kundit sävelsi tuon mainosmusiikin ja vastaavia muita. Mun mielestä joskus jopa joku Suomen neito oli silloin vapaa, niin mulle lähestytty, että voisiko bändi olla kiinnostunut tällaisen tuotteen hankkimisesta. Kyllähän se skipattiin, mutta se oli ihan laidaslaitaa, mitä vaan tuli. Ja sitten oli tietysti Beavers oli merkittävä. Beavers oli pitkäänkin yhteistyökumppanina. Ja mä luulen, että Beaversin brändi ja se suosio niin kasvoi aika pitkälle bändin mukana. Et siinä oli niin kuin molemmille oli tosiaan hyötyä toisistaan. Ja Masse Majavan kanssa itse olen tehnyt vielä sitten jälkeenpäin 90-luvulta Massen kuolemaan asti yhteistyötä tämän nykyisen bändin kanssa. Masse oli usein keikoilla mukana pitämässä niin sanottua Farkku-museoa. Halusi muistella ja tuoda jengille sitten fiiliksiä näissä tilaisuuksissa. Ja vielä Beaversista sen verran, että aina kun Beaversiin tuli tämmöinen USA:sta tämmöinen second hand -vaate lähetys, niin me oltiin siellä Remun kanssa ensimmäisenä penkomassa näitä laatikoita, mitä sieltä löytyy. Ja sieltä löytyi makeita rotseja ja paitoja ja mitä vaan. Ja sitten niin kuin kaikki tietää sen, että Remuhan on mielettömän hyvä pukemaan ihmisiä, niin se nosti sieltä laatikosta, että tämä sopii tolle ja tämä sopii sulle ja tämä sopii mulle. Ja se oli ihan mielenkiintoista. Mestari osaa sen vieläkin. Kerrotko, oliko Hurrikanesilla joitakin kansainvälisiä tähtihetkiä? Oli. 74 syksyllä oli tämä European Pop Jury, joka on tällainen kaikkien Euroopan maiden tämmöinen ikään kuin kilpailu siitä, että kellä on paras biisi. Ja Hurrikanes voitti sen oikeastaan menneen tullen. Ja siellä oli aika kovia vastapuolella olevia esiintyjä. Siellä oli Mud, Sweet, Gary Glitter ja David Essex, jotka oli kovia nimiä siihen aikaan. Ne olihan se aika polleita, kun Hurrikanes sen meni ja voitti. Ja sitten oli tietysti tämä 75 vuodelta Hurrikanes sai tämän Star of the Year. Se on tällainen englantilainen musiikkilehti, Music Week, joka jakaa sen. Ja se valitsee aina vuoden menestyjät niin kuin kaikista Euroopan maista. Ja Hurrikanes sai sen Suomesta. Ja Wigwam oli siihen aikaan kova kilpailija Hurrikanesille. Mutta Hurrikanes voitti sen kisan. Ja Ruotsissa oli siihen aikaan ABBA, joka voitti sen. Että aika kovassa sarjassa siinäkin olivat. Biisi, millä European Pop Jury voitettiin, oli Get On. Hurrikanes on aina arvostanut roudareitaan. Ketkä roudareina toimivat Hurrikanesin kulta-aikana? Mun aikaa roudareina oli Hande Mertanen ja Ari Arska Aaltonen, Remun pikkuproidi. Ja sitten oli Kuivis Koskiluoto ja Tumppi Haaranen. Remu arvosti kovasti roudareita. Roudareiden liksat oli hyvät, työpanosta arvostettiin.
ja asuvat samalla tavalla hyvissä hotelleissa kuin bändikin. Että ihan samantasoisia kavereita. Kerroit, että olet toiminut itse myös pitkään muusikkona ja soittanut kauan. Mitä sulla on nyt meneillään? No, mulla on tällä hetkellä sellainen bändi kuin Tinos. Tinos.fi, jos haluaa tarkemmin tutkia. Se on 65 perustettu bändi, jossa mä oon ollut mukana nyt viime aikoina, kun tässä on ollut aikaa enempi, niin on tehty keikkoja Suomessa, Espanjassa, Ranskassa ja nyt parin otteeseen pari vuoden sisällä oltu Englannissa. Ja uusia suunnitelmia on ensi vuoden puolella Belgia ja sitten USA. Et 60s-musiikki, sillä on käyttäjiä, eli se on aika iso kohderyhmä, mikä tuolta löytyy. Sen kanssa mennään eteenpäin ja pari levyä on tehty tässä just hiljattain. Mietittiinkö Hurrikaanisen kanssa koskaan maailmanvalloitusta tai kansainvälisiä markkinoita? Ei varsinaisesti. Totta kai se aina kaikilla on mielessä, että miten, mutta se oli maailmalla erilainen silloin. Silloin ei ajateltu niin, että silloin bändi pärjäsi hyvin täällä Suomessa ja se niin kuin tuntui riittävän kaikille. Sitten tuli nämä Ruotsin kuviot, tuli tietysti mukaan, että 76 syksyllä, niin oli mun ensimmäinen kontakti oli Ruotsiin. Se oli Emma Telstar ja Thomas Johansson, joka hoiti siellä asioita, niin olin yhteydessä häneen. Ja sitten sen jälkeen loppui historiaa, että Hurrikaanis teki siellä keikkoja. Suuremmat yleisöt oli jopa 25 000 ja niin edelleen. Mutta tässä vaiheessa sitten jo Joni Heinonen jatkotehtävässä. Kiitos haastattelusta, Kari Aulo. Kiitoksia.